tänään Ostan asuntoja -podcastissa. Mun lähtökohtana on kyllä se, että mä haluaisin toimia esimerkillisenä vuokranantajana. Mitäs tällaisessa tilanteessa voi tehdä, että pystyisi ohjaamaan sen lumipallon sitten sellaiseen rinteeseen, missä olisi sitä lunta taas, että se pallo lähtisi kasvamaan. Monesti nämä kaupat jäi sitten aina muutamasta tuhannesta eurosta kiinni, että aina joku maksoi enemmän kuin minä. Tuommoisessa hoivatalossa niin sanotusti, niin siellä se asuminen yksiössä maksaa lähemmäs 1 000 euroa kuukaudessa. Tässä tehdään tietynlaista yhteiskuntavaikuttavista, kun ollaan yksityisiä vuokranantajia ja tarjotaan koteja ihmisille. Flatko on johtava vuokranantajan elämää helpottava palvelu. Flatko sähköistää vuokraustoiminnan paikka riippumattomaksi asuntohakemuksesta vuokravalvontaan asti. Flatko.fi. Ostan asuntoja -podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Ali Hulu. Kiinnostaako sinua tarjota huolettomia uusia vuokrakoteja Suomen kasvukeskuksissa? PEAB on pohjoismainen yhteiskuntarakentaja, joka suunnittelee ja rakentaa tutkitusti parhaan asiakastyytyväisyyden uusia koteja. Asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla, ne suunnitellaan toimiviksi ja rakennetaan kunnolla täyttämään sijoitusasunnon omistajien tärkeimmät kriteerit. Huolettomuutta voi halutessaan lisätä ulkoistamalla vuokrauksen luotettavalla yhteistyökumppanille. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peabkoti.fi/avainasiakas. 28.6.2018 julkaistiin Ostan asuntoja -podcastissa jakso numero 1, jossa vieraana oli Markus Grahn. Meistä kumpikaan ei silloin missään ajatuksissa osannut nähdä, että tässä oltaisiin 3 vuoden päästä mikrofonien äärellä ja päivitettäisiin Markuksen kanssa tilannetta, mitä kaikkea 3 vuoden aikana on tapahtunut. Mä oon aina säännöllisin väliajoin tässä taustalla pistänyt viestejä Markukselle, että mä Ostan asuntoja -podcastin kuunnellun jakso on jatkuvasti jakso numero 1, eli se Markuksen jakso. Tähän on 2 teoriaa. Se, mitä mä oon Markukselle syöttänyt, on se, että joka päivä joku jakaa jossain jonkun tuoreen Ostan asuntoja -podcastin jakson, ja sen aina sitten löytää joku ja alkaa kuuntelemaan Ostan asuntoja -podcastia, tykästyy ja aloittaa koko setin kuuntelemisen läpi jaksosta 1. Toinen vaihtoehto on tietysti, että kaikki aloittaa jaksosta 1 ja huomaa meidän hapuilevat höpötykset olevan huonolaatuisia ja toteaa, että tähän riittää tämän podcastin kuuntelut. Mutta positiivisesti jaksan kuitenkin itse uskoa tähän Markukselle syöttämääni tarinaan, ja siihen löytyy perustelut, että nämä Ostan asuntoja -podcastin top 10 jakso on suurin piirtein nämä 10 ensimmäistä jaksoa, eli todennäköisesti hyvin moni edelleen aloittaa jaksosta 1 ja jatkaa jaksoilla 2, 3, 4, 5, 6, ja sen takia ne on aina siellä kuuntelijatilastojen kärjessä edelleenkin vajaan 3 vuoden jälkeen. Just mennä viikolla joku Hesarin pomo ihmetteli, että montako podcastia muka Suomeen vielä tarvitaan, kun valtaosa näistä saavuttaa tuskin 100 kuuntelukertaa, ja Ostan asuntoja -podcastilla ei ihan vielä on 1 000 000 kuuntelukertaa täynnä, mutta sitä kohti mennään. Ja sen edellytyksenä on ollut, että ensin sain Markuksen jaksolle 10 kuuntelukertaa ja sitten 100 kuuntelukertaa. Ja muutama kuukausi, kun olin joka perjantai jaksoja julkaissut, niin alkoi jo satunnaiset tuleen 200 kuuntelukertaa päivässä. Ja siitä ollaan kasvettu viikko viikolta, kerta kerralta, jakso jaksolta, koko aika kohti suurempia ja suurempia kuuntelijamääriä. Mun oma uskomus on siitä, että yksi tämän Ostan asuntoja -podcastin menestyksen salaisuuksista on, että isäntä on ihan tavallinen tahvo tai uruukko, joka on täysin irrallaan kaikista agendoista tai on vaan riippuvainen, elää omissa agendakuplissaan ja voi tehdä podcastia just niin kuin huvittaa. Ja podcastin vieraat on pääosin ihan tavallisia tahvoja, jotka kertoo ihan tavallisia tahvotarinoita epäonnistumisineen, vaikeuksineen, onnistumisineen ja kehityskäyrineen. Eli ihan tavallisia tahvotarinoita ihan tavallisille tahvokuuntelijoille,
joita kaikkia yhdistää tämä mielenkiinto tähän asuntosijoittamiseen ja hyvänä yksityisenä vuokranantajana toimimiseen. Sponsoreistakin moni on ihan tavallinen työtä ja yrittämistä pelkäämätön tahvo, sijoitusasuntojen Neuvonen, asuntosalkurakentajien Väänänen, asuntopehtoorin Vuorensola, tuoreempana Rentteli Raitasola. Kaikki nämä on ihan tavallisia tahvoja, jotka on aloittanut yhden sijoitusasunnon omistamisen kautta ja kasvattanut omia bisneksiään aika kunnioittaviin mittoihin. Tähän tahvomaisuuteen liittyy se, että Ostan asuntoja -podcastin koko tuotantokoneisto on yhden tahvon varassa. Eli välillä äänenlaatu pettää, välillä vastapainona ääntä on saanut kuulla kerran viikossa, kohta 3 vuoden ajan, kun tuotantokoneistolla ei ole mitään lakisääteisiä lomataukoja. Tuotantokoneisto on onneksi pysynyt terveenä, mutta varmaan sekin vielä tulee eteen, että koko tuotantokoneiston tahvo sairastuu eikä jaksa saada jotain jaksoa ulos. Mun mielestä Suomessa olisi tilaa tavallisten tahvojen podcasteille vaikka kuinka paljon. Suomessa on Suomen vuokranantajien mukaan yli 300 000 yksityistä vuokranantajaa. Ja mulla on yhä täysi mysteeri, että miksi niistä yli 295 000 ei viikoittain kuuntele Ostan asuntoja -podcastia. Siinä on mun mielestä oikea kysymys ihmeteltäväksi ja haastetta riittämiin tuleville vuosille mulle podcastin isäntänä. Ainoastaan avainasiakkaana saat tiedot Peapin asuntosijoittajille suunnatuista erikoistarjouksista. Liittyminen käy helposti osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Tänään paluuvieraana on siis yksi lahtelainen tavallinen tahlo, jolla on aitoa intohimoa parantaa vuokralaisten asumiskokemusta ja kehittyä yksityisenä vuokranantajana. Ja jakaa näitä ajatuksia niin, että muutkin voi seurata perässä ja kehittyä mukana. Hän on sisäistänyt ikuisen oppimisen tarpeen ja omaa vahvan uskon siihen, että omalla tekemisellään ja esimerkillään hän voi oikeasti vaikuttaa ja tehdä hyvää. Tämä on aika monen tahvo vieraan tunnusmerkki sille, minkä takia todennäköisesti heidän tarinoistaan tykätään tässä Ostan asuntoja -podcastissa. Näin toimimalla lopputuloksena syntyy myös paremmin kannattavaa toimintaa, joka on edellytys, että voi ylipäätään toimia tällaisella kuvatulla tavalla, että pystyy koko aika investoimaan ja kehittymään paremmaksi yksityiseksi vuokranantajaksi. Tervetuloa melkein 3 vuoden tauon jälkeen, Markus Kraan. Kiitos, Harri. Ja hei, terveisiä kaikille täältä Euroopan ympäristökaupungista Lahdesta. Tämä alustus oli aivan mahtava, Harri. Hei, kiitos siitä. Ja siitä mä aionkin nyt mennä sellaiseen aiheeseen tästä ja varastaa lähetysaikaa. Nimittäin mä oon aina halunnut kiittää sua, Harri, omasta puolesta. Ja mä pystyn kiittämään monen ystävän puolesta, joka kuuntelee tätä Ostan asuntoja -kanavaa, siitä, että miten hyvää sisältöä ja miten kellon tarkasti, niin kuin sveitsiläisen kellon tarkkuudella, Ostan asuntoja eri kanavan osa-alueelta tulee sisältöä. On blogi, podcasti ja YouTube-kanava. Mä voin paljastaa teille kuuntelijoille tässä vaiheessa vähän sellaista taustaa, mitä varmaan moni on miettinyt, että miten Harri on tähän podcastiin ja YouTube-kanavaankin tuottamiseen lähtenyt, niin me ollaan Harrinkaan vaiheltu ajatuksia paljon ennenkin, kun tämä podcasti käynnistettiin, ja mä voin palata reilu 3 vuotta ajassa taaksepäin sellaiseen hetkeen, että mä olin itse ollut ihan mun päivätyön puolesta semmoisessa seminaarissa, ja yksi aihe oli tämmöinen somemarkkinointi, ja siellä oli puhujana tämmöinen Veera Pienka-Papino ja tämmöinen influensseri, somevaikuttaja, blokkari. Ja siinä käytiin läpi sitten ylipäätään tämmöistä yrityspuolen markkinointia ja miten sitä tehdään verkossa. Ja silloin otettiin esille nämä podcastit. Veera kertoi, että siihen aikaan Jenkeissä oli suurita hittiä nämä podcastit ja Suomessa ei ollut kuin 2-3 podcast-kanavaa. Ja oli siinä sitten puhetta tämän seminaarin jälkeen Veeran kanssa, että nyt jos koskaan olisi se aika laittaa podcast-kanava pystyyn, jos aikoo sellaista laittaa, että ehtii niiden ensimmäisten joukossa. Ja Harrille tästä sitten mainitsin, kun Harri kysyi, että on miettinyt tämmöistä podcastin aloittamista. Ja vahvistin siinä sitten Harrin ajatuksia, että
että lähde ihmeessä tekemään sitä. Ja sitten vielä semmoinen taustajuttu, että mulla oli itselläni tarkoitus lähteä tuottamaan tämmöistä urbaanivuokranantajakanavaa. Mulla oli blogi alusta valmiina ja siellä oli jo muutamia postauksia tehty valmiiksi. Ja siinä urbaanivuokranantaja sisällössä oli enemmän keskiössä sitten tämmöinen vähän teknisempi puoli, että siellä oli muutamia remonttiaiheita ja sitten juuri tätä, että miten kukakin pystyy tehostamaan omaa asuntoliiketoimintaa ja vuokranantajatoimimista ja mitä uusia taitoja tarvitsee opetella, että se toiminta on kannattavampaa ja palkitsevampaa. Niin halusin kertoa nyt teille tämän taustan, että mistä on lähdetty ja sitten, että Harri, mä en voi ymmärtää, miten sä oot pystynyt tätä sisältöä tuottamaan tähän tahtiin ja niin mielettömän laadukasta. Et mä oon ajatellut, että mitä mä voisin niin kuin kiittää jollakin, mitä mä voisin lahjoittaa sulle tai muuta, niin mä en keksinyt mitään muuta kuin, että tämän podcastin jälkeen niin juonitaan joku keino, millä pystytään arpomaan nyt viidelle kanavan kuuntelijalle uusi kirja lahjaksi, niin sen verran aion nyt ainakin kiittää omalta osaltani jo tässä vaiheessa. Saako mä lähettää terveisiä? Anna mennä. Terveisiä Tuuli ja Kraanille. Oh. Meillä on tämä Marko Kaarto kanssa tulossa. Nyt on jo painossa ja kesäkuussa on luvattu, että ilmestyy tämä asuntosijoittamisen lumipalloefekti niminen kirja. Ja Tuulia on yksi kirjan esilukijoista. Ja satuitteko kumpikaan huomaamaan, että kirjan nimi on sama kuin mitä Ostan asuntoja -podcastin ensimmäisessä jaksossa sinä ja minä juteltiin? Me puhuttiin asuntosijoittamisen lumipalloefektistä. Sattuiko kumpikaan huomaamaan? No totta kai, nyt jälkeenpäin kun ajattelee, niin joo, okei, mutta ei sillä lailla olla kyllä kiinnitetty tähän asiaan mitenkään huomiota. Just. Ne, jotka nyt tästä lähtee kuuntelemaan jaksoon numero 1, niin huomaa, että siellä me jutellaan ja Markus aika taitavasti kuvaa tämän asuntosijoittamisen lumipalloefektin, mitkä oleelliset asiat siihen on vaikuttanut. Että jos ei usko kirjan sanomaa, niin kannattaa aloittaa jaksosta numero 1 ja Markus on hyvä elävä esimerkki siitä, että miten se toimii. Mä kävin tuossa alkuun pitkän omakehupuheen ja mä valitsin joskus tämän ilmaisen sisällön tuottamisen ja sen jakamisen tällaiseksi oman hyvän tekemisen tai hyvän eteenpäin pistämisen muodoksi, keinoksi. Ja se vaatii sitten jonkinmoista läsnäoloa tässä sosiaalisessa mediassa. Ja mä en ole välttämättä siihen kaikista paras henkilö, kun mä en aina välttämättä siedä tämmöistä tahallista älyllistä hitautta. Ja mulla on vähän sellaisia ongelmia, että mä asetun välillä sinne vuokralaisen, eli meidän asiakkaiden puolelle, kun ihan kaikki vuokranantajat ei sitten aina sisäistä sitä, että miten se liiketoiminta pyörii ja mitä siihen vuokraustoimintaan kuuluu. Ja sitten kun tulee ongelmia, niin lähdetään remuamaan tuonne sosiaaliseen mediaan ja hakemaan niitä syyllisiä joka puolelta ympäriinsä paitsi siitä peilistä. Ja että tämä mun tapa välillä lähettää twiittejä, viestejä sosiaalisessa mediassa, jotka voisin sitten ehkä ottaa takaisin, niin ei aina välttämättä tuo sellaista suurta massojen ryhmäihailua. Mutta sä oot valinnut erilaisen lähestymistavan tehdä tätä hyvää ja pistää sitä hyvää kiertämään. Että sä et ole ollut siellä somessa remuamassa ja antamassa omia näkemyksiäsi, vaan sä oot lähtenyt siitä sun intohimosta tähän asumiseen liittyen, niin sä oot keskittynyt sinne Lahteen ja sitä omaa myyränkolous kasvattanut sillä tavalla, että taitaa olla aika paljon niitä lahtelaisia vaikuttajia ja vähän laajempiakin vaikuttajia, jotka sua repii sieltä myyränkolosta valoon kertomaan näitä sun ajatuksia ja oppeja useammin ja useammin. Kyllä, pitää paikkansa. Ja tuohon someremuamiseen liittyen, niin on ollut ihan harkittu valinta se, että Harri Huru Ostan asuntoja -kanava tuottaa sitä sisältöä ja remuaa somessa. Ja Kraani täällä päässä sitten lyö niin sanotusti kädet kyynärpäitä myöten saveen ja yrittää kaikin mahdollisimman tavoin viedä omaa toimintaa vuokranantajana ja asuntosijoittajana eteenpäin ja saada siitä semmoisen toimintamallin,
kaikille muillekin vuokranantajille, että mun lähtökohtana on kyllä se, että mä haluaisin toimia esimerkillisenä vuokranantajana ja saada ihmiset innostumaan tekemään asioita samalla tavalla, mitä itse tekee. Ja nyt kuuntelijoille toi oli hyvä tuossa alustuksessa tuo lumipalloefekti, koska miksi ihmiset nyt haluaisi kuunnella loppuun asti tämän lähetyksen, niin on siinä, että mä voin tämän lähetyksen kaikissa sisällössä, mitä tuleekaan täältä suusta ulos, niin kaikki liittyy oleellisesti tähän lumipalloefektiin ja siihen, että mitä se kraani on tehnyt, kun sillä tämä lumipallo on lähtenyt pyörimään, mutta se onkin ajautunut semmoiseen nurmirinteeseen, missä ei olekaan sitä lunta ja se pallo pyörii ja pyörii, mutta ei kasva ainakaan kovin niin kuin kovaa tahtia. Ja sitten, että mitäs tällaisessa tilanteessa voi tehdä, että pystyisi ohjaamaan sen lumipallon sitten sellaiseen rinteeseen, missä olisi sitä lunta taas, että se pallo lähtisi kasvamaan. Lahti on asuntosijoittamisten mikromarkkinoita seuraavien keskuudessa sellainen kaupunki, jossa ei olla hirveästi kuultu markkina-arvon nousutarinoita ja markkinavuokrien laskutarinoita on sen sijaan kuullut. Eli siellä mitään tekemättä ei ole ainakaan sitä lumipallonsa päässyt vahingossa kasvattamaan. Oletko sä kuitenkin yhä keskittynyt Lahteen? Joo. Se Lahti on, siihen on tosi monta puoltavaa syytä, että minkä takia tämä Lahti on mulla se kaupunki, mihin mä keskityn. Ja siihen tietysti liittyy vahvasti se, että mä olen tämän oman vuokraustoiminnan kautta pystyn erottautumaan markkinasta niin hyvin, että mulla niin kuin vuokralaiset pysyy ja sitten jos vuokralaiset vaihtuu, niin mulla ei tule tyhjiä kuukausia. Mutta tosiaan sen viime lähetyksen jälkeen niin oli aika kiivaskin tahti asuntoja ja tuli lisää ja mun tietysti tämmöinen tapa toimia on sellainen, että kun näitä kohteita hankitaan lisää, niin ne on ne numerot, mitkä määrää tosi paljon, että miten se asunto ostetaan ensin ja sitten kun ne luvut on saatu kohilleen ja tämä asunto päätyy omistukseen, niin sen jälkeen mulla on sitten taas ihan se toinen rooli, mikä astuu esiin, eli sitten tämä vuokranantajana toimiminen ja tosiaan annetaan todella hyvää asiakaskokemusta sitten kaikille vuokralaisille. Mutta silloin 3 vuotta sitten niin se tilanne rupesi kääntymään aika nopeasti, että asuntosijoittamisesta tuli suositumpaa kuin aikaisemmin ja nämä kohteet, mitä mullekin tuli omaan salkkuun, niin niiden saaminen ja kauppojen maaliin saattaminen vaikeutui huomattavasti ja mä huomasin jossain vaiheessa, että mä rupesin kääntää kiviä ja kantoja, että löytyisi semmoisia kohteita ja juurikin, että saisi näitä ostotarjouksia menemään maaliin asti, niin käytin tuhottomasti aikaa siihen ja monesti nämä kaupat jäi sitten aina muutamasta tuhannesta eurosta kiinni, että aina joku maksoi enemmän kuin minä ja tietysti moni mietti, että no eikö mulla ole jotakin sisäpiiriverkostoja ja keinoja, että mistä pystyy ostamaan alle markkinahintaa noita asuntoja, niin juu on, mutta siellä on sama juttu, että en minä ole ainut siellä sisäpiirissä menemässä ja sinne on tullut paljon ihmisiä lisää ja siellä on niin kuin sama tilanne, että mun tuottovaateet on pysynyt hyvinkin pitkälle samona jo monta vuotta, enkä mä en ole niitä lähtenyt muuttamaan mihinkään ja mä huomasin semmoisen vaarallisen tilanteen jossain vaiheessa, että mä rupesin jo itsekin rukaamaan niitä tuottovaateita ja sitten mä niin kuin heräsin siihen tilanteeseen ja ajattelin, että ei, että nyt tässä markkinatilanteessa niin laitetaan kaikki panokset taas siihen, että ruvetaan miettimään, miten voi tehostaa omaa asuntoliiketoimintaa ja lähteä sitten niin kuin tekemään sitä, eikä yrittää nimenomaan sitä väkisin saada asuntoja siinä tilanteessa, markkinatilanteessa, kun se vähän niin kuumenee. Ja sitten Lahdessa on muutenkin niin vähän hassua, että tosiaan vähän niin kuin laskumarkkinaan ostetaan asuntoja, eli vuokrapyynnit suuren vuokra-asuntotarjonnan johdosta on laskuun päin, ja samoin sitten asuntojen hinnat jonkin verran on kääntynyt laskuun tässä 3 vuoden aikana.
niin tämän ympärille on sitten ollutkin enemmän ja vähemmän kaikenlaista aktiviteettia, mitä on lähtenyt tekemään tehostaakseni tätä omaa vuokraustoimintaa ja kehittää itseäni entistä paremmaksi asuntosijoittajaksi ja vuokranantajaksi. Vuokraustoiminta on tärkeä osa asuntosijoittamista. Ajan tai taitojen puuttuessa sen voi ulkoistaa OVV:n ammattilaiselle, oli kyseessä sitten yksittäinen vuokra-asunto tai suursijoittajan asuntosalkku. Mikäli haluat vain keskittyä nauttimaan sijoitusasuntosi tuotosta, OVV-kokonaispalvelu on sopiva vaihtoehto. Se on kaiken kattava avaimet käteen konsepti, jossa OVV hoitaa kaiken vuokrasuhteen alusta loppuun, myöntäen vuokratakuun koko vuokrasuhteen ajalle. Jos vuokralainen ei maksaisi vuokraansa, paikallinen OVV:n toimisto maksaa sen. Mikäli haluat apua hyvän vuokralaisen löytämisessä, mutta hoidat vuokrasuhteen hallinnan itse, OVV-vuokravälityspalvelu on oikea vaihtoehto. OVV palvelee ja neuvoo koko vuokrasuhteen ajan. OVV.com. Mulla on tämä hyvin samanlainen tilanne ja samanlainen ajatusmaailma, mutta mä en ole koskaan yrittänyt sitä sillä tavalla tyrkyttää ja lyödä vasaralla läpi jokaisesta reiästä, että kaikkien muiden pitäisi omaksua tämä sama ajattelumalli. Mutta sitä mä oon yrittänyt tuoda esille, että sun ja mun esimerkkeissä niin me tehdään niitä asuntosijoituspäätöksiä laskelmien perusteella. Ja joku toinen saattaa toimia sillä tavalla, kun sinä ja minä ei olla toimittu, että lähtee muuttamaan niitä tuottotavoitteitaan. Ja siinä ei ole mitään väärää, kunhan ajattelee sen sillä tavalla, että määrittelee ne perusteet, miksi muuttaa niitä tuottotavoitteitaan, ja sitten palaa niiden perusteiden pohjalta tekemään niitä laskelmia, kun on ne perusteet, uudet perusteet määritellyt. Sellainen toimintatapa olisi ihan oikea tapa toimia, eli ei näitä tuottotavoitteita välttämättä ole tarkoitettu sellaisiksi, että ne hakataan johonkin kiveen ja niitä ei koskaan muuteta. Mutta se, että lähdetään tekemään sitä toimintaa ilman, että niitä mietitään, tai jos on mietitty, niin luovutaan niistä ilman, että mietitään perusteluita, miksi nyt luopuu. Niin silloin ottaa vähän sellaisia askelia sinne laumahysterian puolelle, että ei oikein tiedä, että millä perusteella tämä toiminta on nyt fiksua, kun aikaisemmin on toiminut jollain tavalla järjestelmällisesti ja niitä tavoitteita asettanut tai kriteereitä asettanut. Mutta sä et lähtenyt laskemaan omia tuottotavoitteitasi, niin mitä sä lähdit tekemään? Semmoinen oleellisin asia oli, että minulla on ollut pitkää työn alla tämmöinen ikääntyvien asumiseen liittyvä asumiskonsepti, mutta kyseessä on ollut sen verran laaja kokonaisuus, että sitä ei ole sitten pystynyt rakentamaan tämän muun päivätyön ja asuntosijoittamisen toiminnan ohessa loppuun asti. Ja mä mietin sitten, että miten mä pääsisin tekemään sitä kokonaisuutta niin sanotusti julkistettavaksi versioksi ja mulle jostakin sitten tuli idea, että voisin jäädä opintovapaalle ja mietin, että mitähän sitä sitten lähtisi opiskelemaan ja itselle tietysti on tuttua tämä palvelumuotoilu ollut pitkään, että sitä on tullut tehtyä, vaikka mulla ei ole siihen mitään koulutusta virallista olekaan ja sitä sitten tietysti tutkin, että se on semmoinen tutkinto, minkä haluaisi ottaa haltuun, mutta se ei sopinut kyllä tähän opintovapaaseen, että sen verran se on lähiopiskelupainotteista, että ei niin kuin käynyt tähän mun ajatukseen tästä opintovapaasta, mutta sitten löytyi tämmöinen täysin itselleni sopiva ammattitutkinto kuin tuotekehitystyön EATTI. Eli erikoisammattitutkinto ja tämä tuotekehittäjän työ on vielä enemmän sitä, mitä mä oon tehnyt. Eli se on paljon palvelumuotoilua, mutta siinä sitten enemmän ehkä korostuu vielä nämä kannattavuusasiat ja sitten nimenomaan tämmöisen niin kuin tuotteiden ja konseptien ja brändien rakentaminen. Et se on ollut mulle kanssa semmoinen tosi läheinen osa-alue, se brändäys ja tämmöinen markkinointi siihen brändiin. Brändimarkkinointiin liittyen. Ja sitten
katselin, että missä tätä voi opiskella. Ja no, Lahdessa sitten Salpauksen opintokeskus tarjosi tätä tuotekehitystyön erikoisammattitutkintoa, ja siellä ei ollut sillä hetkellä minkäännäköistä ryhmää, että mikä olisi aloittanut joskus jossakin tiettynä aikaa. Ja mä otin sitten sinne opettajaa yhteyttä ja kerroin tästä mun tilanteesta, että mitä mulla olisi suunnitteilla lähteä tekemään tähän tutkintoon liittyen, koska näitä EAT-tutkintoja niin ei tenttimällä suoriteta, että sun pitää olla jonkinnäköinen osallistua jonkun yrityksen vaikka joku hankkeeseen tai prosessiin ja sitä kautta niin kuin suorittaa näitä näyttöjä. Ja mulla oli sitten ihan oma projekti siihen, ja opettajat oli sitä mieltä, että tämä on pakko saada kyllä, hei, tämä on niin hieno juttu. Asiat järjestettiin sillä, että mä pystyin aloittamaan siellä sitten ihan niin kuin non-stoppina sen opiskelun. Ja siitähän sitten alkoikin tapahtumaan yhtä sun toista, että toivottavasti tämä lähetysaika riittää siihen, että ja pystyn jollakin tavalla järkevästi niin kuin lähteä purkamaan tätä, mitä siitä tuli tehtyä, mutta joka tapauksessa... Meillähän ei tunnetusti tässä ole näitä takarajoja. Kyllä. Minä jaksan kuunnella, kunhan vaan haastateltava jaksaa puhua, ja se on sitten kuuntelijoiden ongelma, että miten heillä kunto kestää. Joo, kyllä. Eli lähtökohtaisesti järjestin itselleni aikaa, ja sitten järjestin itselleni myös uutta opiskeltavaa, ja tämän opiskelun kautta tuli hirveästi tukea sitten siihen mun jo edelliseen tekemiseen ja tulevaan tekemiseen tämän tuotekehitystyön parissa. Ja tosiaan, jos palataan sitten siihen itse aiheeseen, että mikä mulla oli siellä taustalla tämä ikääntyvien asumiseen liittyvä konsepti, niin lyhyesti mun pitää saada siitä teille kaikille kuuntelijoille vähän alustusta. Ja ensimmäisenä pieni kertaus, varmasti kaikille ihan tuttua tämä, että millä tavalla meidän väestö Suomessa ikääntyy ja minkä lailla esimerkiksi tämä ikääntyvien asumistarve tulee muuttumaan. Ja toinen juttu on se, että meidän tämä hyvinvointiyhteiskunta alkaa natisemaan liitoksista ja natisee jo nytkin sen takia, että jos tämä väestön ikääntyminen rupeaa kuormittamaan tosi paljon meidän terveydenhuoltoa ja samoin sitten tätä asumista. Se, että nykyään tämä terveydenhuolto on tietysti hyvin tuettua ja sitä rahoitetaan tietysti verovaroista, mutta nyt rupeaa olemaan se tilanne jo tällä hetkellä, että sitä rahaa ei ole ja valtio ottaa lisää velkaa ja veronmaksajia on vuosi vuodelta vähemmän ja vähemmän. Että tässä oli just viime viikolla Timo Aro julkaisi tämmöisiä ihan juuri päivitettyjä lukuja, että esimerkiksi vuonna 2019-2040, niin iäkkäiden määrä kasvaa melkein 300 000 henkilöllä. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten tähän asumiseen, niin lyhyesti tarkoittaa sitä, että ihmiset Suomessa on levittäytynyt aika laajalle ympäri Suomea, ja on paljon pieniä paikkakuntia, kyliä, kaupunkeja, joista pikkuhiljaa nämä kaikki terveydenhuoltopalvelut ynnä muut palvelut lakkautetaan, ja ne siirtyy sitten niihin kuntakeskuksiin ja isompiin kaupunkeihin. Ja sitten tietysti kun väestö ikääntyy, niin ne palvelut on tosi tärkeitä ja että ne sijaitsee mahdollisimman lähellä. Niin siinä alkaa tapahtua semmoinen ilmiö, että ne ikääntyvät rupeaa hakeutumaan näihin keskuskaupunkeihin, missä on ne palvelut. Ja siellä sitten on tietysti taustalla myös semmoinen ilmiö, että ihmiset asuu pääsääntöisesti omistusasunnoissa. Ne paikkakunnat on sellaisia, että niistä on vaikea sitä asunnoista välttämättä niin kuin päästä eroon. Ja se seuraava steppi on itse asiassa vuokra-asuminen. Ja sitten, että mitä on sitten vaihtoehtoja olemassa tähän vuokra-asumiseen, niin tietysti niitähän on. Mutta pääsääntöisesti ne on ikääntyviä asumiseen erikoistuneita yksityisiä vuokranantajia ei ole Suomessa ollenkaan. Että pääsääntöisesti tämä ikääntyviä asuminen on tämmöisen yhdistysten ja säätiöiden ja sitten näiden isoja hoivajättien hallussa. Toki ne on hyviä vaihtoehtoja, mutta ei ole kuitenkaan ihan kaikki ei niin kuin ensinnäkään halua välttämättä asua. Jos otetaan esimerkkinä tämmöinen vaikka jonkun yhdistyksen tai säätiön tarjoama senioritalo, mikä on käytännössä ihan normaali kerrostalo, mutta siinä on joku ikäraja ja kaikki asukkaat on sitten niin kuin eläkeläisiä. Niin tällä hetkellä
Moni ikääntyvä kokee sen, että ei ne halua tämmöiseen vanhusten taloon. Ne sanoo, että se on vanhusten talo. Ja toive olisi, että saisi elää niin kuin keskellä normiarkea, missä on lapsia ja aikuisia sekaisin. Niin semmoisia ei oikeastaan nämä säätiö- eikä yhdistykset tarjoa. Että niillä on niitä erilaisia konsepteja, sitten, mitkä on kyllä tosi hienoja ja niihin on valtavat jonot, koska niitä on tosi vähän sitten kuitenkin siihen tarpeeseen nähden. Ja toinen juttu on sitten nämä isot hoivajätit tarjoaa hienoja konsepteja, että niissä on otettu sitten kyllä kaikki mahdollinen huomioon, mutta tietysti asumisen hinta on suhteellisen korkea, että itse kun on niin syvällä tässä teemassa, niin tuommoisessa hoivatalossa niin sanotusti, niin siellä se asuminen yksiössä maksaa lähemmäs 1 000 € kuukaudessa pelkkä vuokra ja sitten siihen on yleensä pakko ottaa tämmöinen palvelupaketti, mikä on noin 500-600 € kuukaudessa, niin se asumisen kokonaiskustannus on aika korkea siihen nähden sitten, että monella ikääntyneellä on aika pienet eläkkeet. Niin tämä on niin kuin tämmöinen pohjustus, että minkä takia olen itse lähtenyt rakentamaan tähän ikääntyviin asumiseen ja sitten niin kuin ihan uudenlaista konseptia ja nimenomaan tarjoamaan asumista siellä normiarjen keskellä normaalissa kerrostalossa, missä on otettu tietysti sellaiset seikat huomioon, että se voi olla se loppuelämän asunto, eli on hissit ja esteetön kulku sinne hissille, että asuntoja nyt ei tarvitse olla täysin esteettömiä, mutta että ne palvelee mahdollisimman pitkälle ja niihin asuntoihin pystytään viemään sitten ne tarvittavat hoiva- ja terveyspalvelut siinä vaiheessa, kun niille on tarvetta, eikä sitouduteta mihinkään tietyn palvelutarjoajaan tai palvelupaketteihin. Niin tämmöinen niin kuin oli se lähtökohta teema, minkä ympärille lähdin sitä konseptia rakentamaan ja sitten siinä alkuvaiheessa kävi semmoinen juttu, että tänne Lahteen oltiin avaamassa tämmöinen yrityskiihdyttämä, tämmöinen startup. Ja mä sitten hain sinne startuppiin ja tämä startuppi on semmoinen paikka, missä siinä on kunta rahoittamassa ja tiettyjä yrityksiä. Ja tämä startuppi tarjoaa sitten fasiliteetit, toimitilat, koulutusta ja yritysrahoitukseen ynnä muuhun liittyvää kaikkea mahdollista. Niin mut valittiin sinne sitten ensimmäisten joukossa ja siitä sitten alkoikin semmoinen mielenkiintoinen ralli, että tämä Start-Hub sijaitsee Lahden ammattikorkeakoulu ja LUT-yliopiston kanssa samoissa tiloissa ja siinä Start-Hubin toimintamallissa onkin oleellisena se yhteistyö sitten yliopiston ja ammattikorkeakoulun kanssa, niin sieltähän sitten tietysti aukesi tietynlaiset polut erilaisia mahdollisuuksia viedä tätä munkin projektia eteenpäin. Eli näissä ammattikorkeakouluissa pyörii jos jonkinlaisia hankkeita. Ja tällä hetkellä nimenomaan tämän ikääntymisen ja asumisen parissa niin on useita hankkeita täällä Lahdessakin. Ja totta kai he olivat hirveän kiinnostuneita tästä mun konseptista, mitä mä olin tekemässä. Ja sitä kautta pääsin verkostoitumaan ihan huikealla vauhdilla. Tästä mun konseptista on tullut semmoinen ekosysteemi, että ei enää pelkästään konsepti, vaan ekosysteemi, että on ihan kansainvälisestikin otettu huomioon tämä mun konseptikokonaisuus ja ihan hetki sitten valittiin tämmöiseen kansainväliseen innovaatio-ohjelmaakin sitten mukaan, missä on useampia pohjoismaita ja Baltian maita mukana, että se hanki on vielä tällä hetkellä niin kuin menossa eteenpäin ja me on tullut tähän konseptiin niin paljon liikkuvia osia lisää, että ei oikein vielä itsekään tiedä, että mitä kaikkea tässä seuraavan puolen vuoden aikana tulee tapahtumaan. OVV tarjoaa valtakunnallisia palveluitaan sekä yksittäisen vuokra-asunnon omistajan että suursijoittajan tarpeisiin. OVV.com. Onko sinulla ollut pitkään asunto myymättä? Tai onko asuntoa vaikea saada vuokralle kovan kilpailun takia? Renttel tarjoaa virtuaalisisustuspalvelua, jonka avulla saat asunnon erottumaan muista kohteista. Renttel sisustaa asuntosi kuvat tyylikkääksi moderneilla huonekaluilla, jolloin potentiaalinen ostaja tai vuokralainen pystyy hahmottamaan mittasuhteet ja näkemään asunnon kotinaan. Virtuaalisisustaminen on vaivatonta ja edullista perinteisiin stylauspalveluihin verrattuna. Se nopeuttaa tutkitusti myyntiä ja vuokraamista, erottaa kohteen muista asunnoista ja auttaa parhaassa tapauksessa saamaan korkeamman hinnan tai vuokran. Käy katsomassa esimerkkejä sisustuksista ja tilaa virtuaalisisustus osoitteesta renttel.fi/virtuaalisisustus.
Jos vähän tiivistetään ja otetaan tätä aikajana järjestystä, niin sulla oli tällainen ajatus, että sä haluaisit tällaista konseptia lähteä edistämään, mutta sulta puuttu aika ja jonkinlainen teoreettinen viitekehys, ja siltä pohjalta sä löysit ajatuksen, että sä lähtisit tätä erikoisammattitutkintoa suorittamaan. Ja sen tutkinnon suorittamisen sisällä, kun sä oot opintovapaalla, niin sulla vapautuu aikaa, ja sitten sä pystyt tätä konseptia konseptin avulla viemään eteenpäin, ja samalla sulla on aikaa opiskella niitä asioita niin, että sun taidot kehittyy, osaaminen kehittyy, ja tästä konseptista tulee sitä kautta parempi. Kyllä, ja sitten yksi oleellinen juttu nyt kaikille kuuntelijoille on se, että täällä on edelleen taustalla se, että miten niin kuin kaikki yksityiset vuokranantajat pystyisivät hyödyntämään tätä mun tekemistä. Ja mä huomasin sitten sellaisen asian, että mä oon tietysti miettinyt aikaisemminkin, että tässä tehdään tietynlaista yhteiskuntavaikuttamista, kun ollaan yksityisiä vuokranantajia, tarjotaan koteja ihmisille. Mutta nyt tämä mun ikääntyvien asumiskonseptin myötä, ja tämän konseptin nimi on muuten semmoinen kuin seniorisolukodit, kannattaa käydä verkkosivulla tutustumassa. Tämän myötä niin olen pystynyt tekemään hyvinkin paljon yhteiskuntavaikuttamista, ja myös olen nyt tuonut sellaisen mahdollisuuden, että mä pystyn tarjoamaan myös kaikille yksityisille vuokranantajille tämän mun konseptin kautta tehdä sitä yhteiskuntavaikuttamista tarjoamalla niitä yksityisten vuokranantajien asuntoja tämän mun konseptin kautta eteenpäin. Ja tosiaan tämä tuotekehitystyö sitten tämän konseptin parissa niin poikki vielä ihan mielenkiintoisen, ihan hirveän tärkeän ja oleellisen osan tätä vuokraustoiminnan tehostamista. Eli kun on tämmöisestä isosta konseptista kysymys, niin siellä taustallahan on jonkin verran tekniikkaa. Ja yksi pullonkaula, kun asuntoja on paljon, niin on tämä vuokrasuhteiden ja vuokrasopimusten ja vuokramaksun hallinnointi. Ja sitä tietysti itse mietin, että miten tätä pystyy niin kuin kehittämään ja viemään ja automatisoimaan mahdollisimman paljon. Niin mulle tarjoutui tilaisuus. Mulla oli yksi tuttava koodari, joka oli niin sanotusti vapaa herrana. Ja törmättiin justiin tässä mun projektin aikana. Ja hän sanoi, että no sehän tarvit tähän jonkun ohjelmisto. Ja mä sanoin, että no niin tarvin, että on parhaillaan selvittämässä näitä olemassa olevia vaihtoehtoja. Ja on ollut vähän hankalaa löytää sellaista, mikä sopisi tähän vuokraustoimintaan ja juurikin tähän vuokranmaksuvalvontaan ja vuokrasopimusten hallintaan. Tämä J.P. Tammilla oli tämä henkilö ja sanoi, että okei, mä teen sen sulle, että hän on meinaan itse intohimoinen asuntosijoittaja, tehnyt sitä noin 15 vuotta ja toiminut täällä Lahdessa ja tehnyt muun muassa tämmöistä flippaustoimintaakin siinä ohessa. Niin hän sanoi, että kun hän tarvii sen itsekin ja on pitkään miettinyt, että tämmöinen pitäisi rakentaa ja siitä sitten päädyttiin sellaiseen tilanteeseen, että ruvettiin tekemään omaa ohjelmistoa tähän mun ikääntyvien asumiskonseptin ympärille ja saatiin se valmiiksi ja JP totesi, että ei hemmetti, tästä tuli muuten niin hyvä, että tätähän pitäisi pystyä tarjoamaan nyt muillekin vuokranantajille ja siitä sitten syntyi ihan taas oma yritys, että minustakin tuli ihan virallisesti sitten ohjelmistoala yrittäjä, että JP:n kanssa perustettiin se yritys, sen nimi on Vuokranet ja sekin on sitten oma juttunsa, että siinä on tällä hetkellä, meitä on 4, siinä on ihan kunnon tiimi, että 2 koodaria ja 1 myyjä ja minä mukana. Niin tämä oli vaan semmoinen ihan pakollinen juttu, kun tekee tämmöistä isoa konseptia, että sulla on siellä ihan omaa ohjelmistoa takana ja pystytään tosi monta pullonkaulaa sitä kautta sitten, tai ei tuu pullonkaulaa, kun siellä on omaa ohjelmistoa takana ja kaikki on mahdollisimman hyvin automatisoitu. Niin sillä lailla aasinsiltana takaisin sitten tähän yhteiskuntavaikuttamiseen, niin siitä on tullut nyt semmoinen, mitä mä oon aina toivonut ja halunnutkin, että mä pystyisin tekemään tämän vuokraustoiminnan kautta yhteiskuntavaikuttamista. Että mä en oikein nähnyt mitään muita keinoja, että mä en niin politiikkaa ihan, mulla ei niin kuin aikaresurssit riitä siihen, eikä oikeastaan ole intohimoa eikä osaamistakaan, mutta tämän asuntoliiketoiminnan kautta niin pystytään tekemään yhteiskuntavaikuttamista. Tämä hyvin konkretisoi sitä esimerkkiä, että mä yritän jatkuvasti vähentää sitä liipasin sormeen, joka lähettää niitä twiittejä, jossa halveksien naureskellaan näille yhteiskunnan päättäjille, kun mä sitten tiedän, että on sitten niitäkin yhteiskunnan päättäjiä,
jotka oikeasti haluaa olla tekemässä oikeita asioita ja hyviä asioita. Ja mä oon esimerkiksi sun kautta tässä 3 vuoden aikana oppinut itse, että tämä sun asia on mennyt eteenpäin ja siellä on yhteiskunnallisia poliitikkoja, päättäjiä, virkamiehiä, jotka on aidosti kiinnostunut ja aidosti tukemassa. Välillä mä oon sitten naureskelemassa niille osittain samoillekin tyypeille, kun ne päästää suustaan jotain sellaista ja hallituskokoonpanoissa on säätämässä joitain sellaisia säädöksiä, mitkä taas vie monen yksityisen vuokranantajan resurssia, joko aikaresurssia tai taloudellista resurssia 1-2 vuoden ajan, kun pitää sopeutua sen sijaan, että tehtäisiin jotain tällaista, mitä sä teet, järkevää, ehdottoman tarpeellista, lisäarvoa tuottavaa. Tämän takia mä ihailen niin kuin sitä sun energiaa, että sä fokusoidut niin vahvasti tällaisen positiiviseen tekemiseen, jolle on aito tarve olemassa, etkä käytä sitä aikaa niin kuin somessa meluamiseen ja kaiken yleisen haukkumiseen ja kritisoimiseen. Että mäkin olen ihan sama, niin kuin me ollaan vuosikausia juteltu tästä, että tämä, just nämä Timo Aron graafit, niin siellä aina kysytään, että koska me huomataan ja koska me herätään. Ja kyllä me hyvin moni niitä Timo Aron graafeja lukeva ja seuraava niin tietää, että tällainen kehitys on menossa ja jokainen yrittää kehitellä jonkinlaisia virityksiä ja ratkaisuja ja että miten pystyisi näitä vanhenevaa väestöä paremmin vuokranantajina palvelemaan ja miettii kaikenlaisia keinoja ja Arallekin monta kertaa naureskelen, mutta yritän sitten aina muistaa kehua, että siellä Arassa tehdään paljon hyvää työtä ja siellä on paljon sellaisia asiantuntijoita ja sellaista resurssia, rahallista ja osaamisresurssia saatavilla, joilla tehdään erilaisia esteettömyyden poistoprojekteja, jälkiasennushissejä, luiskia, kaidehissejä, eli muutostöitä tällaisiin vanhoihin kerrostaloihin, jotta niissä pystyy seniorit pitempään omaehtoisesti asumaan. Et siellä on aina se kolikon positiivinen puoli, että kun saisi vaan sitä jotenkin enemmän tuotua esille ja vähemmän tätä jatkuvaa tällaista negatiivista, niin sä oot onnistunut siinä tosi hyvin, että sä et uppo tähän negatiiviseen. Joo. Tämä on ollut niin mielenkiintoinen matka nyt viimeisen pari vuotta tämän projektin parissa. Nimittäin mä en olisi ikinä uskonut, että tietysti osannut ajatellakaan, että yksityisenä vuokranantajana tämmöisenä tavallisena tahvona, niin kuin se oli täältä Lahdesta, niin mä oon saanut niin paljon kannatusta tälle mun projektille ja ihmisiä tänne taakse, että tämähän ei ole mikään maailman seksikkään asia, tämä ikääntyvien asuminen ja kaikki siihen liittyvä, mutta tästä on toitotettu niin pitkään, että kaikki ihmiset tietää ja on tiedostanut tämän, niin on uskomattomiin esimerkiksi tapaamisiin päässyt tämän projektin tiimoilta, että en mä olisi uskonut, että mä joskus saan audienssin 2 viikossa ympäristöministeriö, siis minkä takia ympäristöministeriö, niin sen takia, että ympäristöministeriön alla on kaikki tämä ikääntyvien asumiseen liittyvä. Ja sen audienssin jälkeen, niin hei, mä pääsin tapaamaan, kaikki ei välttämättä edes tiedä, että Suomessa on tämmöinen kuin asuntoneuvos Raija Hynynen tällä hetkellä. Niin ei niin kuin puhettakaan, että tällaiselle henkilölle voi joku tavallinen tahvo soitella, mutta mä pystyn. Se vastasi mulle, se ties, ympäristöministeriöstä oli laitettu viestiä ja mun yhteystiedot sinne, että juttelette Markuksen kanssa, että sillä on tällainen konsepti. Toki näähän on niin kuin virkamiehiä, että näähän ei sinänsä saa olla missään yksityisten viritysten kanssa tekemisissä, mutta kyllä ne niin kuin hyvän asian puolesta niin pystyy antamaan omia mielipiteitä ja niitä mä oon saanut ja ne on vahvistanut tosi paljon tätä mun tekemistä sitten eteenpäin. Mulla on tässä yksi yhteistyökumppani ja sillä on aina vähän semmoinen roisempi kielenkäyttö, mutta mun mielestä sillä on hyvin kuvaavaa. Se käyttää sellaista sanontaa aina, että kun niin kuin ihmiset monesti miettii, että pitäisi tehdä sitä ja tätä ja on neuvomassa että muita ihmisiä, mutta välttämättä nämä ihmiset ei juurikaan tee, että se on sanonut aina, että Markus, sulla on hyvä tapa, että sä et jää niin kuin munia raapimaan, että sä lähdet oikeasti tekemään noita asioita ja se tykkää hirveästi siitä tavasta toimia ja silleen ne asiat tapahtuu. Mulla on, kun mä teen asioita, niin en mä kyllä mieti siitä, että onko tämä ihan mahdotonta tai jotakin. En mä sitä mieti, että mä ajattelin, että nyt pitäisi tällainen asia saada ratkaisua ja rupeaa miettimään. Ja nyt kun vuosien varrella on tullut erilaisia ihmisiä tähän ympärille, niin mä oon paljon fiksumpia
ihmisiä kuin minä tässä ympärillä, kenet voi kysyä. Et en mä voi mitenkään kaikkea kunnia ottaa, että mä oon yksin tehnyt asioita, vaan kyllähän tässä on niinku kymmeniä, varmaan 100 ihmistä takana tässä munkin tämänhetkisessä MG-asunnot ja tämä seniorisolukodit liiketoiminnan takana. Mulla monta kertaa itsellä tulee taas esimerkkejä näistä mun henkisistä rajoitteista ja ongelmista, että kun joka paikassa puhutaan, että pitää tehdä tällaisia esteettömiä asuntoja ja kaikilla on tämä sama viisaus jaossa ja sitten kun mä kysyn, että kun me tehdään kylpyhuoneen remonttia, niin miksi tähän pitää tehdä tämä 10 senttiä korkea kynnys? Mm. Että kaikki vanhat asukkaat, niin ne ei pääse rollattorilla tästä yli tai ne lyö varpaansa siihen tai ne kompastuu siihen ja sitten on sairaalassa jalkakipsissä. Mutta ei löydy sellaista viranomaistahoa, joka olisi miettinyt sekä tämän esteettömyysasian että tämän kynnyskorkeusvaatimusasian. Ja nyt se kynnyskorkeusvaatimus on suurempi kuin tämä esteettömyysasia. Uudiskohteessa, kun menin vastaanottotarkastukseen, niin siellä oli sellaiset asunnon ovet, joissa oli semmoinen ovipumppu. Joo. Tervekkään ihminen ei saanut niitä, oikein tahtonut saada niitä ovia auki, niin mä vaan sitten kysyin, että kun täällä on nämä pyörätuolimitoitukset olemassa, niin mitäs se pyörätuolissa oleva liikuntavammainen, niin mitäs se avaa nämä ovet? No mitä saat vastauksessa? Ei siellä pörssiyhtiötasolla olevan suuren rakennusliikkeen henkilökunta osannut vastata muuta kuin, että se on palomääräysvaatimus ja niiden vaatimus on suurempi kuin näiden esteettömyysviranomaisten vaatimus. Eli siellä kyllä pääsee pyörätuolilla pyörähtämään, mutta sinne ei pääse pyörätuolilla sisälle. Joo. Sitten on näitä järjettömiä asuntoja, että kun laki säätää, niin kaikki asunnot, joissa on parvet, niin niissä pitää olla se pyörätuoli kylpyhuone siitä huolimatta, että pystyy pyörätuolella pyörähtämään siellä kylpyhuoneessa, mutta ei sitten mietitä, että tässäkö nyt varmaan sitten pitkään asustaa sellainen, joka sinne parvelle sitten menee niillä hyvillä jaloillaan, mutta sitten pyörätuolilla pyörähtää siellä kylpyhuoneessa. Tai joku rakennusliike, mistä sunkin kanssa juteltiin, niin markkinoi esteettömiä asuntoja, josta mä sitten otin yhden salkkuun ja sitten huomasin, että se esteettömyys toimii tosi hienosti siellä asunnossa joka paikassa, mutta asuntoon päästäkseen pitää nousta ne 3 porrasta. Ja näitä esimerkkejä on niin kuin arki ihan täynnä. Kyllä, tämä on tosi tuttua. Nyt taloyhtiössä on aika hyvin lähdetty täällä Lahdessa, missä mullakin on omistuksia ja on hallituksessa, niin tosi hyvin tähän esteettömyysasiaan. Toki mä oon siitä niin kuin muistuttanut varmaan viimeiset 5-6 vuotta joka yhtiökokouksessa ja hallituksessa puhunut. Niin nyt se rupeaa sitten niin kuin menee perille pikkuhiljaa, että ruvetaan tekemään asioille jotain. Ja sitten siinä on tietysti oma lehmä ojassa monessa, että siellä rupeaa taloyhtiössä olemaan niin paljon semmoista ikääntyvää porukkaa, että ne joutuu muuttaa muuten pois sieltä, jos näitä esteettömyysasioita ei tehdä. Ja ne on yleensä aika pieniä muutoksia, mitä taloyhtiössäkin tarvitsee tehdä. Ja tällä hetkellä niin aika hyvin saa noin 50% ARAlta avustustakin näihin esteettömyysremontteihin, ja taloyhtiö nimenomaan, niin sitten yksityishenkilöt saa myös. Tämä seniorisolu positiivisesti taas, kun lähtee ajattelemaan, niin joku on ottanut. Sinä olet ottanut, suorittanut tutkintoa, lisäopintoja, sisäistänyt jatkuvan oppimisen konseptin ja ottanut opintovapaalta ja lähtenyt kehittämään tällaista konseptia. Liittymällä seniorisolu kotien sähköpostilistalle 30.6.2021 mennessä voit voittaa asuntosijoittamisen lumipalloefektikirjan. Kirjoja on jaossa 5 kappaletta ja liittyminen sähköpostilistalle onnistuu osoitteessa seniorisolukodit.fi kautta vuokranantajat. Seniorisolukodit.fi kautta vuokranantajat. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.